duuneri, kun kukaan ei lähde munkaan kattoo The Fault in Our Starsia. Mä toivon, että joku lähtisi munkaan tänään. En mä oikein saa seuraa sinne. Vois miettiä, että menenkö mä kattoo sen sit 6 yksin. Nyt kävi silleen, että kukaan ei lähtenytkään mun kanssa. Niin mä sitten oikein, ei mulla ole fiilis nyt lähtee yksinkään. Mä nyt vaan tyydyn kattoo tätä traileria. It's just not the truth. Just make some friends. Sorry. Not bad. Story. I was diagnosed when I was 13. No, I have your cancer story. Your real story. Love with you, Hazel Grace. And I know that love is just a shout into the void and that oblivion is inevitable. And I am in love with you. Traileri. Mä en edes halua nähdä leffan aamaa. Mä menenkin huomenna tuuraa yhteen toiseen liikkeeseen. Niin meni pitkäksi se ilta. Ihanaa. Tälle päivälle ei ole mitään tekemistä. Tano kello on jo 7:30, mutta... Nyt tehdään hedelmäsalaattia. Mansikkaa, mandariinia, omenaa, banaania, vesimelonia, viinirypäleitä. Onko jotain muuta? Ei. Äiti yrittää saada viinirypälettä tuolta sohvan alta. Sitten hedelmäsalaattia ei saa syödä ilman vahtoutuvaa vaniljakastiketta. Aina yhtä hyvää. 5/5. Mä saan aika villin ajatuksen. Pitäisikö opiskella? Joo. Jotenkin kun on lomalla, niin aivot ei vaan niinku toimi. Tuntuu, että lukeminen on ihan sikahidasta. Täällä vaan maataan! Ihan älyttömän kuuma päivää. Tää kamerakin on jo ihan hiessi, kun mä oon pitänyt tätä kiinni. Pääsin nyt duunista. Kello on 12:15. Tästä ei tuu yhtään mitään. Mulla kestää kotiin ihan sikakavun. Mä oon ehkä 1 kotona. Mä oon ihan hukassa. Siis mä oon jossain Käpylän lähellä. Tai tässä Tuusulen väylä. Mikä mun bussinumero on? No ei se nyt tää ainakaan oo. Mitä hirveetä? Minne mun pitää? Pelastakaa, mut onneksi äiti tulee hakee mut tuolta matkan varrelta. Mut 54K. Tässä lukee, et se ei mene enää. No hei, missä menet? Okei, kun vaan semmoista, että kun mulla puhelimen reittiopas sanoi, että tästä menee 14 yli se bussi. Se menikin tämän mukaan 7 yli, eli se meni jo. Odotetaanpa 17 minuuttia mun seuraavaa bussia. Siis meidän duunipaikalla, apua meillä kaatuu. Meidän duunipaikalla on 30 astetta lämmintä. Tai ainakin tänään oli siellä sisällä. Ovet auki, tuuletin päällä. Mut siellä on vaan ihan älyttömän huono niinku ilmanvaihto ja kaikki tämmönen. Voisin vähän tanssia teille. Kuuntelen. Ja nyt tulee joku tyyppi ihan varmasti. Oi, sieltä tulee oikeesti joku. Venataan tässä, että se tulee. Oispa itelläkin lauta. Arvatkaa vaan, kuka oli väärään suuntaan menossa sillä bussilla. Miten mä voin olla näin tyhmä? Oma pahan syy. Joo, mutta tässä nyt venataan vielä 14 minuuttia ja lähdetään toiseen suuntaan.